Eli Artovan viesti on, miten innostaa omaehtoiseen toimintaan tavallaan jatkoa tähän edelliseen. Joo, ja itse asiassa me onnistutaan innostamaan tosi hyvin ihmisiä tällä alueella toimintaan, on varsinkin omaehtoiseen toimintaan. Ja tuo kysymys on vähän lyhennetty lippuviittomien takia. Ja siinä itse asiassa innostaa tilalla pitäisi olla, että kuinka sitoutetaan omaehtoiseen toimintaan. Et me onnistutaan innostamaan ihmisiä paljon, niin kuin mä kohta tuun kertomaan. Ja se niin kuin keskeinen seikka meille on, mitä me mietitään tällä hetkellä, että kuinka ne ihmiset sitoutuu tekemään uudestaan ja uudestaan kaikenlaisia asioita niin, että ne edelleen siitä nauttii. Ja mä oon siis Janne Karene ja mä oon Artovan toiminnassa ollut vuodesta 2008. Ja tällä hetkellä on Artovan henki semmoisessa hankekokonaisuudessa niin pitämässä sitä kasassa. Ja mä yritän tähän keskustelun alustukseksi kertoa sen nykyhetken, missä me ollaan. Sillä tavalla, että me jopa tämän päivän aikana saataisiin jonkinlaisia vastauksia tähän kyseiseen kysymykseen. Ja tuossa on yhdestä meidän tapahtumasta kuva. Ja nämä todennäköisesti nämä esitykset tulee nettiin, luulisin jonnekin, että voitte käydä niitä myöhemmin katsomassa. Ja mä en aio kertoa niitä kaikkea, mitä siellä lukee. Keskeinen seikka on se, että me puhutaan ihmisistä. Me ollaan kaupunginosayhdistys. Me kielletään ketään kutsumasta meitä asukasyhdistykseksi. Ja se syy siihen on se, että me ajatellaan, että alueen hyvinvoinnin ja niin kuin, elinvoimaisuuden kannalta kaikki alueella olevat ihmiset on keskeisiä toimijoita. Ja se tarkoittaa hyvin suuressa osassa asukkaita. Siis asukkaathan on niin kuin pääasiassa niitä toimijoita, mutta sitten kaikilla alueilla on myös työntekijöitä, varsinkin tällä alueella opiskelijoita. Ja sitten me myös ajatellaan niin, että ihan tasavertaisiksi toimijoiksi pitää päästä myös alueen esimerkiksi yhdistysten ja oppilaitosten ja yritysten. Ja tästä sitten me ollaan yritetty keittää semmoinen soppa, missä nämä kaikki eri toimijat saa äänensä kuuluville ja onnistuu tekemään samaaikaisesti omaehtoista toimintaa. Ja tuolla on tuonne hienosti laittanut Artovan pääkaupunkiseudun aktiivisin kaupunginosayhdistys, jolla on 5 vuoden kuluessa kehittynyt vakuuttava kokemus onnistuneista uudenlaisten toimintatapojen ja mallien kehittämisestä sekä pilotoinnista. Me ollaan semmoinen umpihankeen menevä yhdistys, joka yrittää keksiä, että miten asioita voisi tehdä sillä tavalla, että ne on nautinnollisia ja siinä olisi jotain semmoista niin kuin uuden kaltaista, mistä me itse innostutaan tekijöinä. Ja tässä on ranskalaisen viivojen Artova toimijana, ja kun me ollaan yritetty miettiä, että mitä me oikein yritetään tehdä tällä alueella. Siis me ollaan Arabianranta Toukola vanha kaupunki, 3 todella erilaisen kaupungin osan yhdistävä toimija. Siis Helsinki on syntynyt vanhasta kaupungista, Toukolan puutarha-idylli. Käytännössä Toukolan suuri osa asukkaista asuu 5 isossa kerrostalossa, mutta silti se on puutarha. Idylli, siellä on 100 omakotitaloa. Arabianranta on taas sitten tämmöinen uudenlainen, täynnä julkista taidetta ja niin kuin kovasti hypetetty alue, mistä on tietynlaisia mielikuvia. Ja sitten nämä 3 aluetta luo todella kiinnostavan kokonaisuuden. Ja sitten me olemme päädytty siihen, että se mitä me yritetään kaupunginosayhdistyksenä tehdä, niin siirtää valta niille ihmisille, jotka siellä alueella on. Katson tuossakin lukee, niin siellä ei lue, että alueen asukkaille, vaan alueen ihmisille. Ja se, miten me ollaan yritetty sitä toteuttaa, niin on vallan ja vastuun jakamista. Kaikki meidän toiminta on osallistuttavaa toimintaa ja ryhmätoimintaa. Ja yleensä muodostuu asioiden ympärille ryhmiä. Ja sitten niille annetaan tietystä teemasta tai tietystä aiheesta tehdessään juttuja, annetaan kaikki valta, mikä siihen liittyy, sekä myös vastuu. Ja tästä esimerkkinä voisi poimia sen, että meillä on esimerkiksi Arabian katufestari, joka on aika iso tapahtuma. Siellä on, se on 1 päivän tapahtuma, jossa viime vuonna oli 6000 kävijää ja siellä oli yli 114 taiteilijaa ja muistaakseni 33 yhteistyökumppania. Ja esimerkiksi se tapahtuma, sen ryhmä kootaan vuosittain uudestaan. Sen takia, että sinne ei tulisi pakko pullaa. Sillä tavalla, että
ei tule esimerkiksi pakollisia lavoja ja on joka vuosi toteutettava samalla tavalla tämä sama tapahtuma. Ja sitten näille uudelle ryhmälle kerrotaan ensimmäisessä tapaamisessa, että minkälainen se tapahtuma on aikaisemmin ollut ja minkälaisia meidän näkökulmasta on ollut mukavia seikkoja siellä ja onnistuneita seikkoja. Ja sitten todella selkeästi yritetään kertoa, että nyt teillä on valta sillä ryhmällä, joka sitä rupeaa uudestaan tekemään, niin teillä on valta muuttaa se vaikka sitten nuotiotapahtumaksi, missä tavoitteena on 30 ihmistä. Ja se on niinku silleen niinku konkreettinen esimerkki siitä, että mitä on vallan ja vastuun jakaminen. Eikö me sitten yritetä vaikuttaa siihen, jos meidän mielestä se nuotioidea on huono ja me säälitellään, että voi voi, tämä meidän hieno 6000 kävijän upea katutaidetta ja kierrätystä tulviva tapahtuma muuttuu nuotiotapahtumaksi, niin se tarkoittaa sitä, että jos me annetaan valta, niin se on niille ihmisille se valta. Ei sitä muuten ole oikeasti annettu, jos me sitten mennään sörkkimään, että älkää sitä nuotia, että se on meistä huono. Ja tämä sama liittyy myös omaehtoisuuteen ja itseohjautuvuuteen. Se on haasteellista toisinaan, mutta näille ryhmille niin yritetään antaa apuja siitä, että millä tavalla tuommoista toimintaa voi pyörittää. Ja samanaikaisesti me korostetaan sitä, että tämä on vapaaehtoistoimintaa. Tämä ei ole työtä. Me ei esimerkiksi puhuta vapaaehtoistyöstä, vaan vapaaehtoistoiminnasta. Ja se tarkoittaa sitä, että me pyydetään ihmisiä, että kertokaa, mitä te itse haluatte tehdä. Kertokaa sitä toisillenne, että mitä te haluatte tehdä. Ja itse päättäkää, että miten laajasti te sitä toimintaa teette, miten kunnianhimoisia tai kunnianhimottomia te olette, mutta yrittäkää keskustella tämmöisistä asioista keskenänne siinä ryhmän sisällä. Ja sitten yksi sellainen todella tärkeä seikka on henkilöiden kierto, kun siis yleensä kaikilla yhdistyksillä on samanlainen elinkaari. Ekaksi on joukko innokkaita ihmisiä, jotka rupeaa tekemään innokkaasti asioita. Ja sitten vuoden, 5 vuoden kuluttua samat henkilöt tekee paljon asioita ja alkaa pikkuhiljaa katkeroitua, kun ei tulekaan uusia henkilöitä mukaan ja ne joutuu tekemään kaiken. Ja me ollaan yritetty miettiä silleen niin kuin järjestelmällisesti, että millä tavalla tämmöinen tilanne vältetään, koska me ei ensinnäkään haluta katkeroitua, eikä myöskään haluta tehdä kaikkea. Niin yksi semmoinen keskeinen seikka on henkilöiden kierto. Ja että ylipäätänsä henkilöitä voisi tulla mukaan, niin täytyy olla läpinäkyvyyttä toiminnassa, että ihmiset tietää, että on tämmöisiä mahdollisuuksia tai ylipäätänsä tapahtumia tai jotain aktiviteettia, mihin voi tulla mukaan. Jos kukaan niistä ei tiedä, niin ei taatusti kukaan tuu. Ja se tarkoittaa sitä, että Artova toimijana todella paljon keskittyy tiedottamiseen, yrittää tehdä läpinäkyväksi näitä asioita, mihin voi osallistua. Ja sitten noiden henkilöiden kierrossa niin me ollaan yritetty miettiä sitä, että millä tavalla tämmöistä henkilöiden kiertoa helpotetaan. Ja me yleensä kun ryhmiä käynnistyy, tänä keväänä on esimerkiksi käynnistynyt 6 uutta ryhmää tekemään uudenlaisia asioita. Luettelen vähän minkälaisia uudenlaisia, niin saadaan pihviä. Sano paljon mulla aikaa, mulla on tiellä nimittäin yksi slaidi, jossa on näitä ryhmiä, mä voisin siellä luetella. Okei. No mä yritän tämän mennä nopeammin. Joo. Niin mä voin kertoa noista asioista siellä ryhmien kohdalla. Niin ja sitten me tehdään todella paljon yhteistyötä. Siis keskeinen seikka, että me tehdään yhteistyötä. Meillä ei ole rahaa mihinkään ja me resurssoidaan asiat yhteistyöllä. Ja sitten toi kehittäminen on siellä sen takia, että melkein kaikki meidän toiminta on jonkinlaista kehittämistä. Ja tässä on itse asiassa meidän tämänhetkistä toimintaa ja täältä löytyy meidän tapahtumat esimerkiksi, jotka tehdään samoilla ryhmillä. Kaikissa tapahtumissa oma ryhmä toteuttamassa niitä tapahtumia. Niitä on 7 vuosittaista ja sitten niitä tulee niin kuin esimerkiksi tämä ihme on ollut tietyn ryhmän tekemä. Mä en ollut esimerkiksi millään tavalla muuten kuin tässä nyt keskustelemassa mukana. Ja sitten meillä on myös projekteja ja toimintaa. Ja siellä on todella eri skaalaisia. Toi Artovan henki esimerkiksi on 6 tapahtuma ja 6 pilottiprojektin kokonaisuus. Kohta 2 vuotta tehty sitä. Sitten on Arabian alueen taidekoordinaattori. Uudenmaan taidetoimikunnan kanssa pilotoidaan tämmöisen alueellisen taidekoordinaattorin roolia ja toimenkuvaa ja yritetään kehittää toimintamalli siihen, miten sitä vaikka saisi levitettyä Malmille. Me yritetään todella paljon tehdä pilotteja, jotka olisivat geneerisiä niin, että ne on siirrettävissä muihin kaupunginosiin. Esimerkiksi Artova Kino, joka on elokuvakerho, niin on perustettu itse asiassa tuossa viereisessä salissa. Näytetään Artova Kinon elokuvat. Niin
Se on kehitetty sen takia, että Helsingistä on kadonnut elokuvakerhot ja sitten se Malmilla yrittää... Malmilla on. On, kyllä. On monessa muussakin paikassa nykyään. Mutta siis sen niin kuin idea on se, että yritetään pilotoida elokuvakerho, joka voisi viedä semmoisille alueille, jossa ei ole joo. Ja sitten siellä on esimerkiksi Arabian kotikaupunkipolut, jota Kati Pelkonen, joka on ollut tässä ihmeessä kantavana voimana, joka on järjestelmässä Malmilla parhaillaan iltatapahtumaa tällä hetkellä, niin on tehneet. Ja sitten meillä on tämmöisiä niin kuin perinteisempiä juttuja, niin kuin esimerkiksi kulttuuri- ja kaupunginosalehti Kuohu. Sitten tuolla yksi hyväntekeväisyyskampanja. Ja sitten tuolla tuo luottamushanke on esimerkiksi ihan todella massiivinen 3 vuoden hankesuunnitelma, johon juuri muodostettu ryhmä. Joka on, se yrittää valmistautua siihen, että 5 vuoden kuluttua tämä alue tulee olemaan teinikriisialue. Tiedän, että sitä määritelmää ei saisi käyttää, mutta se kuvaa mun mielestä todella hyvin, mitä tapahtuu, ja siellä yritetään toisenlaisin keinoin kuin tavallisesti nuoria osallistutetaan, niin osallistuttaa esimerkiksi kauppakeskuksia ja näitä tämmöisiä toimia, joilla taloja yleensä kriisejä nuorten kanssa. Ja sitten meillä on perustoimintaa, siis mitä tehdään toimintaryhmissä. Meillä on apuraha- strategiaryhmä, viestintäryhmä, yleiskaavaryhmä, liikenne- ja valaistusryhmä, sitten meillä on viljelypalstoja ja kaupunkiviljelyä. Ja siis meillä on, jos näitä ryhmiä ajattelee, niin meillä on... Mä sanoin aikaisemmin, että noin 12, mutta vaikuttaa enemmän, että niitä on noin 20 tällä hetkellä, jotka on aktiivisia. Niissä on lähtökohtaisesti eri henkilöt kussakin ryhmässä. Ja, Älä sivuuta syötävää Arabian rantaa ja Arabian alueen yrittäjäaamiaisia, koska mua kiinnostaa. No toi syötävä Arabian rantaan, jos tiedätte Leikotalon tuolla, Arabian tehdaskorttelin tyhjä tontti, joka oli alun perin Aalto-yliopiston lisärakentamistontti, niin sinne on tehty ympäristötaideteos, joka on viljeltävä. Ja se on, siellä on ryhmä, jotka sitten pyörittää ja viljelee ja hoitaa sen omaehtoisesti ja itseohjautuvasti vallalla ja vastuulla. Ja. Hallitus ei puutu esimerkiksi niiden toimintaan. Hallitus on, kantaa vastuun tontin vuokrasopimuksesta kaupungin kanssa, koska me ollaan juridinen toimija. Ne ei mitenkään vähempiarvoinen asia sekään. Ei, semmoinen, niin kuin, se mahdollistaa sen, että siellä sit voi niin kuin hyvin kevyesti ryhmähenkilöt. Me yleensä vältetään toimikuntia, mutta toi oli kaupungin semmoinen, niin kuin, että kaupungin kanssa, kun tämmöistä vastuuasiaa venkslattiin, niin oli pakko nimittää se toimikunnaksi, ei ryhmäksi. Kaupungilla on ongelmia ryhmien kanssa, koska ne ei jotenkin mun näkökulmasta ne ajattelee, että ne ei kanna vastuuta. Ja tuosta näkyy siis tuosta Artova-hengen sisältä, niin Artova-henkeä viime vuonna niin oli tekemässä aktiivisesti, joka tarkoittaa noin kerran viikossa jotain vapaaehtoistoimintaa tekemissä, niin 107 henkilöä tältä alueelta, joka on ihan käsittämätön määrä. Kaiken kaikkiaan noita, siis ne on vaan 3 tapahtumaa ja 3 pilottia näistä, ja niin kuin kaikki muut on ton lisäksi. Ja kaiken kaikkiaan niitä oli 350 henkilöä tekemässä. Ja sitten niissä oli, pelkästään niissä oli 89 yhteistyökumppania, jotka on siis koko kirjo kaikenlaisista yhteistyökumppaneista. Ja Artova pääasiassa toimii apuna, koordinoijana ja mentorina, lukuottamatta ylintä ranskalaista viivaa. Noin on semmoisia, missä Artovan niin kuin hallitus esimerkiksi on voimallisemmin toimijana. Ja Se mitä mun piti sanoa, että mitä me tehdään sitten, niin meillä on metodeja siihen, että millä tavalla saadaan henkilöiden vaihtuvuutta esimerkiksi tekemään. Näillä uudenlaisilla toimintatavoilla on toimittu vuoden 2008 alusta lähtien, ja sitten me saatiin sen 1 vuoden aikana synnytettyä tänne hillitön aktiivisuus. Sitten me vuonna 2009 ruvettiin miettimään, että kuinka sille saa jatkoa, kun siis on olemassa tämmöisiä niin kuin uusien lähiöiden elinkaari. Kuvailuja, ne on semmoinen vuori, joka aktiivisuuden huippu, ja tulee tippuminen, sitten tulee pienempi vuori, ja sitten tulee totaalinen kuolinviiva. Sitten me mietimme, että me ei haluttaisi noin nopeasti sinne kuolinviivalle, ja ruvettiin tekemään toimenpiteitä, ja yritettiin puhua auki. Siis se, mitä me yritetään tälläkin hetkellä tehdä, niin on puhua auki meidän metodeja ja ideologiaa, että mihin se perustuu, minkä takia tämä näyttää toimiva, ja minkä takia tuntuu siltä, että jatkuvasti tulee ihmisiä mukaan toimintaan. Ja henkilöiden vaihtuvuus tarkoittaa sitä, että ihmiset valitsevat jonkun vielä kiinnostavamman, esimerkiksi hallituksesta ihmiset yleensä siirtyy tekemään jotain
vaikkapa viljelytoimintaa, jos niitä kiinnostaa, ne menee viljelypalstatoimikuntaan, tai sitten ne rupeaa tekemään jotain muuta projektia, vaikka tällä hetkellä on rantapuistoon perustettiin 4 kehittämisryhmää, jotka kukin ajaa eri asioita, kioski, laituri, ympäristötaideteos ja pienpelipaikka, niin sitten ne ihmiset siirtyy joihinkin näistä semmoisista, mitkä ne kokee intohimoisiksi. Onko tässä niin kuin, että lobataan laituria vai rakennetaan laituria, lobataan kioskia vai rakennetaan kioskia? No itse asiassa toisin päin, kioski lobataan, mutta nyt on jo yrittäjä, joka sitten on tuomassa jo kioskia ensi kesäksi. Mm. Ja tämä on mukavan hämmästyttävän nopeata. Ja sitten esimerkiksi se, mitä me siinä ollaan onnistuttu auttamaan, me ollaan onnistuttu kertomaan, että väliaikaiset rakenteet on huomattavasti helpompi toteuttaa kuin kiinteet. Mm. Lupien kannalta niin kiinteiden rakenteiden toteuttaminen ensi kesäksi ei ole mahdollista. Sitten me onnistutaan tämmöisiä niin kuin reunaehtoja kertomaan, mikä meillä on kertynyt 5 vuodessa. Ja sitten me käytetään introja. Siis me käytetään ilmaissoftia yleensä. Meillä on tosi niin kuin sähköisiä toimijoita. Me käytetään ryhmäkirjoitusominaisuuksia intrassa ja tehdään näkyväksi tietoa, joka kertyy. Esimerkiksi tapahtumilla on kullakin oma intra. Ja sinne kirjataan kaikki muistiot tapaamisista, apurahahakemukset, lupahakemukset, henkilöt ja henkilöiden roolit, aikataulutukset. Ja sitten kun seuraava ryhmä aloittaa, jos ei välttämättä ole yhtään henkilöä, joka on ollut edellisenä vuonna toteuttamassa, niin mullekin tulee hiki. Ja mä en ole kaikissa näissä mukana, mutta mulla on vaan hyvä muisti sille, että mä onnistun kertomaan, että meillä on näin paljon kaikenlaisia juttuja. Ja teillä on onneksi esimerkiksi aktiiviset seniorit teidän alueella ja teillä on kaikenlaisia lähtökohtaisesti itsensä aktiiviseksi julistavia toimijoita. Kyllä, ja loppukirja on varmaan aktiivisin talo, siis aktiivisten senioreiden talo täällä alueella. Ja sitten kun uusi ryhmä aloittaa, niin niillä on tämmöistä niin kuin kertynyttä tietoa asioista, että niitä ei tarvitse aloittaa puhtaalta pöydältä, joka helpottaa todella paljon käynnistää jotain semmoista asiaa, jolla on jo historiaa. Ja sitten semmoinen niin kuin yksi ominainen piirre, mitä me ollaan tehty hyvin tiedostetusti, me tiedotetaan onnistumisista sekä tekijöitä, me yritetään muistaa kiittää tekijöitä, että myös tiedotetaan yleisesti, että tämmöisiä asioita on tapahtunut ja tämmöisiä mukavia asioita kohdentuu tähän, joka sitten luo semmoista niin kuin imua toimintaa kohtaan, että ihmiset haluaa olla osallisena semmoisessa toiminnassa, joka näyttää niin kuin saavan toteutetuksi asioita ja että se on edelleen nautinnollista se toiminta. Ja tuossa Artovan hengestä, tästä siis se, mitä me konkreettisesti parhaillaan yritetään tehdä, niin me yritetään tehdä interaktiivinen visualisoitu toimintamalli tästä, mitä me tehdään. Anteeksi, interaktiivinen visualisoitava toimintamalli tästä, mitä me tehdään? Joo. Käytännössä tarkoittaa sitä, että netissä on kuvia, jota pääsee jollain tavalla sörkkimään, ja sitten voi esimerkiksi kokeilla, että jos vaikkapa Malmilla ruvetaan rakentamaan asukaslähtöisesti ideologian kartoitusta vaikka, ja siitä muodostuu ryhmä. Sillä ryhmällä on jonkinlaisia toiveita esimerkiksi ryhmädynamiikan niin kuin selvittämiseksi. Ne vois täytellä omia juttuja sinne, ja sieltä toivon mukaan sit käy ilmi, että okei, noi on onnistunut ton takia tuossa asiassa, ja tätä meillä ei ole. Pitäisikö meidän miettiä, että tämmöinen vaikka niin kuin sisäinen tiedotus pitäisi miettiä? Tarkoitus on semmoista tehdä, ja se syksyllä pitäisi toi toimintamalli tulla, ja siis sitä on 6 eri ryhmää on tehnyt blogipäivityksiä, ja niitä on haastateltu, ja se on massiivinen homma, mutta siis meillä on paljon järjettömän hyvin toimivia asioita, ja me tällä hetkellä onnistutaan erittäin hyvin vapaaehtoisrekryissä. Kuten mä jo kerroin, niin meillä on käynnistynyt nyt 6 ryhmää, joista 4 oli näitä rantapuistoon liittyviä, sitten meillä on käynnistynyt toi luottamusryhmä, ja sitten meillä on käynnistynyt historiaryhmä, ja oletettavaa on, että meille käynnistyy muutama ryhmä vielä tässä niin kuin ennen kesää. Ja uusiin tämmöisiin asioihin, mitä kehitetään, niin niihin on tosi helppo saada sitoutuneita tekijöitä. Sitten me ollaan semmoisen Elevator-nimisen firman kanssa kehitetty, fasilitoitu työpajamenetelmä, jonka keskeiset piirteet on fasilitoinnin menetelmin tuoda uusia semmoisia henkilöitä toimintaan mukaan, jotka ei jo valmiiksi ole vapaaehtoistoiminnassa. Yhden illan aikana päätyä konkreettisiin toimenpiteehdotuksiin,
yhden illan aikana valita, siis tämän saman illan aikana valita vetäjä näille ehdotuksille ja ryhmä sillä tavalla, että kenenkään ei tarvitse tehdä yksin. Ja sitten esimerkiksi nämä rantapuistoryhmät on muodostettu tällä tavalla. Siinä nyt sattui syntymään 4 eri ryhmää, kun siellä oli niin paljon osallistujia. Niin meillä on siis tämmöisiä niin kuin metodeja, millä me saadaan ihmiset innostettua mukaan ja muodostettua ryhmiä, jotka sitten lähtee innokkaasti omaehtoisesti ja itseohjautuvasti toimimaan. Sitten meillä on semmoinen haaste ja tavallaan uhka niin kuin tulevaisuudessa. Tällä hetkellä on todella paljon sellainen niin kuin tuloksellista toimintaa, konkreettista toimintaa, millä saavutetaan. Siis kahvila todennäköisesti tulee ensi kesänä, joka on minusta hämmästyttävää. Tämmöisellä aikataululla se ryhmä perustettiin muistaakseni kuukausi sitten, ja niillä on nyt yrittäjä sinne, ja ne on neuvotellut jo liikuntaviraston kanssa sähkökaapeista ja niin kuin kaikista käytännön asioista, joka on siis... Onko siinä vähän niin kuin tyynen malli töilön? Todennäköisesti jotain sen kaltaista. Mä en itse asiassa tiedä, koska mä en ole siinä ryhmässä, niin sitten mä kuulen vain silleen niin kuin sattumoisin tai luen Facebookista, kun niillä on myös semmoinen työryhmä Facebookissa. Niin, ja tämmöinen, siis se toimii meille ja siis se on todella hienoa, että se toimii, mutta sitten se, mikä meidän haaste on ja siis toi kysymys on, niin kuinka semmoisiin toimintoihin, jotka on jo käynnissä ja niillä on historiaa, ne ei ole uusia ideoita, kuinka tämmöisiin ryhmiin saadaan ihmiset mukaan sillä tavalla, että ne pystyy sitoutumaan siihen. Ja mä tiedän, että tämä sama kysymys, mä itse asiassa eilen juttelin henkilön kanssa, joka kertoi, että tämä sama kysymys vaivaa nyt Kallioliikettä, joka ei nyt ihan hirveän vanha, se ei ole edes yhdistys, siis tämähän on hauskaa. Et se ei ole pelkkään niin kuin yhdistystoimijoiden ongelma, vaan se on siis tämmöinen niin kuin ryhmädynamiikan ongelma sillä tavalla, että kun on henkilöitä, joilla on kokemusta jo jonkun asian toteuttamisesta, ja sitten kun yritetään tehdä ryhmä, päätöksiä esimerkiksi ja ryhmätoimintaa, miten ne henkilöt, jotka on huomattavasti vähemmällä kokemuksella ja myös taatusti ujoja, koska ne tulee uutena, niin millä tavalla tämmöiset henkilöt saadaan sitoutettua toimintaan, että ne kokee pääsevänsä saman tien mukaan. Tässähän on siis teiltä yhdistävä tekijä, teillä on tämmöinen tervehtimisen haaste. Kyllä varmaankin. Ja tuolla on siis listattu, että esimerkiksi hallitus on semmoinen, mihin koska meillä on näin paljon toimintaa, niin voi kuvitella uutena hallituksen jäsenenä. Meillähän siis järjestelmästä yrittää vaihtaa hallituksen jäseniä. Tänä vuonna esimerkiksi tuli 7 uutta ja 6 jäi. Niin miten ne pystyy sisäistämään tämmöisen massan tietoa ja kokemaan, että ne pystyy vielä vaikuttamaan siihen? Tai liikenne- ja valaistusryhmä, joka on ollut todella aktiivinen ryhmä, tehnyt hirveästi... Mitä tekee liikenne- ja valaistusryhmä? Käsittelee asioita, jotka liittyy liikenteeseen ja valaistukseen, kehitysehdotuksia ja ongelmia. Kaikki, mitkä liittyy liikenteeseen ja valaistukseen. Viestintäryhmä, jolla on aina ollut, niin kuin, on tarpeeksi ihmisiä, mutta sitten niin kuin konkreettiset toimenpiteet ei vielä toteudu. Tai sitten apuraharyhmä, joka on semmoinen, jota ihmiset ei saa siitä kiinni. Se on niin abstraktia touhua yrittää apurahamaailmaan päästä sisään. Ja toi on semmoinen niin kuin keskeinen seikka meille, että miten... Ja myös se sillä tavalla tärkeä, siis tällä hetkellä on järjettömän aktiivista toimintaa, järjettömästi ihmisiä toiminnassa mukana. Mutta jos tämmöinen niinku perustoiminta, mikä esimerkiksi hallitus on, hallitus muodostaa semmoisen niinku, peruspohjan, tavallaan niinku, altaan, joka niinku mahdollistaa sen, että kaikenlaiset ryhmät pystyy muodostumaan ja niinku päätymään aktiiviseksi toimijaksi. Ja me perustoimintana osataan tehdä se. Hyvä, sieltä tuli viimein merkki. Nyt mä lopetan ja päästän Aleksin. Jaa. Eli tervehtimisen ongelma. Tai haaste, miten se tehdään. Ja varmaankin tämmöinen joku mestari- ja kisällimalli, mitä te oikeastaan haette. Kummimalli. Mä kuulin teidän tästä, mitä sä ajattelit esittää, niin mä esitän vastavuoroisesti, että kun nykyään on näitä aikapankkeja, niin ehdotin tämmöistä kiitospankkia, että niille, jotka ei jaksa kaikki näihin lukuisiin tai pääse tai ehdi osallistumaan näihin lukuisiin eri alatoimijoihin, niin heille voisi ilmoittautua kiittäjäksi esimerkiksi serenaadeja, yllätysserenaadeja ikkunan alle tai kakkuja oven taakse tai kutsua tämmöiset aktiiviset toimijat niin joskus illalliselle. Et semmoinen oli mun antini tähän keskusteluun jo etukäteen. Mutta ole hyvä, ihmeessä.